Meniks päälle? Joo. Hei, ihanaa, tervetuloa Tittidi Golden Menstruation Galleria Halvettajassa. Mikä sai mut tekemään taidetta? No mä oon pienestä asti piirtänyt ja askarellut ja rakennellut kaikkea, mutta kasiluokalla tiesin, että minusta tulee taidemaalari. Se oli ihan varma juttu, mutta se oli niin jännittävä asia, että mä en uskaltanut kertoa sitä kenellekään. Sitten mä hain kuvislukioon. No toki en päässyt sinne, mutta sitten menin sinne peruutuspaikalle. Ja sitten se oli kuvislukiossa oli hirveä määrä kaikkea niin kuin keramiikkaa ja kuvanveistoa ja kankaanpainantaa ja maalausta ja piirustusta. Ja siellä kävin kaikki kurssit ja kesken lukion sitten hain akatemiaan. Niin kuin, ja siellä pääsykokeet kesti silloin 2 viikkoa. Ja mä ajattelin, että tämä on se mitä mä haluan tehdä, piste. Mä haluan tehdä tätä koko aika, enkä vaan niin kuin tiistai-iltaisin. Sitten koulun jälkeen mulla on ollut koko aika työhuone ja näyttelyitä jonossa, että olen saanut tehdä tosi paljon töitä. Mikä on tosi ihanaa. Ideat syntyy ihan eletystä elämästä ja siitä mitä koen, esimerkiksi kylpylässä tai ihan kotona kylpyammeessa tai kävelyllä tai jostain jutusteluhetkestä. Ja sitten mä päätän, mikä materiaali on millekin teokselle. Ja aina mä en tiedä, kun mä alan tekemään, että mikä se lopputulos on. Että niin kun savi vie vähän sitä tekemistä sillä tavalla, että kun mä aloitan, tulee jalat ja vartalo, niin siinä vaiheessa en tiedä vielä millainen pää ja silmät ja korvat sille hahmolle tulee. Tällä hetkellä olen tehnyt, niin kuin viime aikoina olen tehnyt tosi paljon keraamisia töitä, mutta sitten mulla on puustudio erikseen, missä mä sitten teen puuveistoksia. Puuveistokset mä teen palasista, liittämällä ja tapittamalla ja liimaamalla, maalaamalla ja keraamiset teokset on yhdestä palasta. Ne on niin käsin rakennettu alhaalta ylöspäin ja mulla ei ole siellä mitään tukiverkkoja, että ne on onttoja sisältä. Molemmissa on kivoja puolia. Yksityiset ihmiset kun ostaa, niin ne lähettää mulle sähköpostille hirveän usein kuvan, että tässä tää on tämmöisen muun toisen teoksen vieressä, tai maalauksen vieressä, sohvan vieressä. Tai sitten ne jopa kutsuu mut kylää kotiin katsomaan ja joskus on jopa järjestetty tupaan tuliaiset mun teoksille, johon mä oon saanut kutsun myös. Mutta museoiden kokoelmat on tosi ihania, koska sit niitä säilytetään siellä hyvin ja sitten niitä esitellään ja lainataan muille museoille. No ne syntyy silleen, niin siinä tekovaiheessa tulee jotain asioita ja sitten kun ne valmistuu ja saa värin, niin sitten niihin tulee niin lisäosia. Et mulla on aika pitkiä nimiä, niin kuin flamingo ja kummituseläin mustikkapalmun juurella. Nämä on niin vaikeita, että mä en itekään meinaa aina muistaa, koska oikeasti sen nimi oli jotain muuta ja nyt mä lunttaan sen täältä. Ja se oli flamingo mustikkapalmun juurella kummituseläimen kanssa. Ja alun perin sen nimi oli vielä, että kirsikan ja pärynöiden kanssa tai jotain sellaista. Se tulee kaikki siitä, niin kuin siitä väristä ja muodosta että teoksia voi katsoa ilman teosluetteloa, mutta sitten kun niitä katsoo teosluettelon kaan, niin aika moni alkaa hymyilee. Ensin mä valitsen ne kaupassa, sitten mä sekoitan niitä ja sitten mulla on hirveän monta erilaista purkkia ja sitten kun mulla on lasituspäivä, niin sitten mä levitän kaikki lasitteet lattialle ja mulla on toinen puoli huoneesta täynnä vaaleita teoksia ja sitten ne alkaa saamaan värejä, että mä siinä mietin ja ihmettelen, että mitkä värit sopii keskenään yhteen. Puuveistoksissa se menee vähän toisella tavalla, kun siitä poistetaan ja lisäillään sekä palasia että värejä, niin sitten ne
niitä niinku, kun on värillä maalannut jonkun ja poistaa, niin sitten siihen saattaakin siis kaikenlaista. Että se on semmoinen kiva työprosessi. Ne on erilaisia. Just nyt tykkään hirveästi Mikko Valensyöldin maalauksista, Anssi Kasitonnin veistoksista ja Hanna Saarikosken töistä. No tänään mulle tulee just mieleen vaaleanpunainen puinen Bambi, joka on ollut Mäntän kuvataideviikkojen julisteessa. Ja sitten muutama vuosi sen jälkeen se oli Väinö Aaltosen museossa Suomen Kuvanveistäjien liiton 100-vuotis niin julisteessa myös, niin se on silleen merkittävä tämä käänteen tekevä asia mun tekemisessä, että ihmiset muistaa sen työn ja siitä mä oon niin kuin tuttu hirveän monelle. Tästä näyttelystä, no just nyt mä haaveilen kauheasti jostain lämpimästä maasta, missä olisi palmuja, niin sit mulla on tuolla tämmösiä 2 teosta, missä on flamingoja, jotka nojailee mustikkapalmuihin ja niillä on ystävänä kummituseläimet. Onkohan tää vähän pimeä tää tekijä? Onko se päällä? Se on koko ajan päällä. Apua. Sonja, please, deletoi mut.